pakastimessa 300 humanoidia. Sitä paitsi Tel Avivissä saattaa sijaita tietokone, joka lukee teidän ajatuksienne, suomalaiset. Kuka sanoo näin? Tämä nainen, hyvät naiset ja herrat, Hufvudstadsbladetin haastattelussa Raunileena Luukanen-Kilde, tervetuloa. Kiitoksia. Sanoit tässä haastattelussa, että Tel Avivissä todellakin on rakentellut tietokone, jonka nimi on 666, tämä pedon merkki, ja että sillä voidaan tehdä kaikenlaista. Mikä ihmeen härveli se nyt on? USAssa National Security Agency eli NSAlla on tänään saamani tiedon mukaan aivan uusi tietokone, jonka Al Gore vihki tänä syksynä. Se on ilmeisesti sama, joka tullaan rakentamaan Tel Aviviin, joka valmistuu vuonna 2003. Nykyisillä tietokoneilla, jotka ovat huippuja eikä Skandinaviassa tietääkseni yhtään, pystytään nopeuteen 20 miljardia bittiä sekunnissa. Ihmisen ajatus on 5000 bittiä sekunnissa. Eli meitä voidaan kaikkia, siis tätäkin lähetystä, ne kyllä pitkästyvät Tel Avivissa kuoliaaksi, mutta tätäkin minun ajatuksiani voidaan lukea sillä koneella. Aivan varmasti. Entäs minun, sanotaanko tämmöisiä vähän fantasioita, niin semmoisia, jotka on oikein alitajunnassani? Kaikki, mitä ovat alitajunnassasi, mitkä ovat tajunnassasi, mitä aiot tehdä, ne tulee tietokoneelle, ne tulee signaaleina, signaalit muutetaan sanoiksi ja he tietävät, mitä te aiot tehdä ja he estävät sen, jos he haluavat. Kun mulla on tämmöisiä ajatuksia, aika proosallisia, päätalomaisia ajatuksia, että taidapa mennä tästä nyt kahville esimerkiksi, niin mä en ymmärrä, kuka viitsisi lukea niitä missään päin maailmaa. Ne varmaan leikkaa ne poikki. No mutta eikö tämä ole Raunileena Luukanen aika itsekeskeistä, että mäkin ajattelisin tässä, että kyllä varmaan, kun mä oon niin syvällinen ihminen, niin kyllä mua niinku kuunnellaan ja luetaan salaa jossain. Sähän olet juutalainen. Heitä kiinnostaa sinä. Sen takia, että mä oon juutalainen. Tel Aviv. No entistä hölmömpää porukkaa siellä Israelissakin. Mutta toinen esimerkki tämmöisestä mind controlista, jonka sanot Höblän, eli Hufvudstadsbladetin haastattelussa, on se, että kun meillä on kerrottu, että prinssi Williamilla, tällä Englannin prinssillä, on mikrosiru ihon alla sen takia, että kidnappaustapauksessa hänet voitaisiin paikallistaa, niin se ei olekaan ihan näin, vai mitä, Raunileena? Kyllä se on ihan näin, mutta jo 1995 Washington Times kertoi sen ja vasta tänä syksynä Ilta-Sanomat poimi 3,5 vuoden kuluttua tämän uutisen. Hän oli silloin 12-vuotias ja totta kai MI5 eli tämä Englannin tiedustelupalvelu myi tämän asian sillä tavalla, että jos hänet kidnapataan, hänet saadaan kiinni. Sitähän he eivät kertoneet prinssi Charlesille, että tämän jälkeen hän on totaalisesti MI5 kontrollissa. Nimittäin henkilö, joka on implantoitu mikrosidulla, joutuu totaaliseen kontrolliin sillä tavalla, että hänen emotionsa, aggressiivisuutensa, depressionsa, kaikki tulevat näkymään tietokoneella. Niitä voidaan aiheuttaa ja ei vain se, vaan myöskin hänen lihasmotoriikkansa. Yhtäkkiä hänet voidaan panna hyppimään mitä tahansa. Mutta eli tämä on aika järkyttävää. Aina ollut jäykkää porukkaa. Aivan. Hyvä, että joku vähän miksaili. Mutta tämä on hyvin vakava asia. Tämä on hyvin vakava asia, mutta kun sä sanoit tässä haastattelussa, että älkää nyt naurako, kuulkaa, teillä on mikrosirut pepussa. Niin, kun sanoit tässä haastattelussa, että hänen älykkyysosamääräänkin voi muuttaa tällä mikrosirulla. Kyllä. Niin mun tuli kyllä mieleen, että se jotenkin, onko siellä sitten siellä salaisessa palvelussa joku tyyppi, joka vetää hanasta ylös välillä ja välillä vetää alas? Ei vaan hänen aivofilmissään hän on potentiaalit näkyvissä ja ne voidaan ottaa pois tai ne voidaan lisätä. Tämä teknologia on niin huimaavaa, että kukaan suomalainen ei tajua, koska meillä ei ole tätä teknologiaa, eikä varmaan tulekaan. En usko, että amerikkalaiset antavat sen meille. Mutta se on järkyttävää, että me joudumme jopa tuleva kuningas niin tietokoneen ja tiedustelupalvelun teknologian alaisuuteen. Sehän on hirvittävä asia tulevaisuudessa. Yksi mielenkiintoinen juttu on tässä Hufvudstadsbladetin artikkelissa sanot, että NASAlla on todellakin 300 humanoidia jääkaapissa. Ei jääkaapissa. Pakastimessa, sori. Wright-Patterson Air Force Basella Dayton, Ohiossa oli kerran 30 yhtä aikaa. CIA:n erään tuttava sanotaanko näin, agentin mukaan niitä on nyt jo 300. Siellä on varmaan aika kylmät tunnelmat siellä pakastimessa, mutta mua kiinnostaa tämä, että minkä takia, kun sanoit, että tämä yritetään salata meiltä, minkä takia meiltä sitten yrittää joku niin sanottu salaliitto salata sen, että ulkoavaruudessa on elämää ja 300 humanoidia on jonkun NASAn pakastimessa? Meille on
itse asiassa salattu koko ihmiskunnan historia. Meillähän on löydetty nyt Etelä-Afrikassa muun muassa tämmöinen artifisiaali keinotekoisesti tehty rautapallo, joka on 2,8 biljoonaa vuotta vanha. Kukas sen teki, jos ihmiskunta on ollut täällä mukamassa vain 100 000 vuotta? Eli koko meidän planeettamme historia pitää kirjoittaa uusiksi, ja kaikki, mitä me NASAlta olemme suurin piirtein kuulleet, suurimmaksi osaksi on disinformaatiota. Esimerkiksi, että he eivät ole kertoneet, että 2 kertaa viikossa menee raketit kuuhun. He eivät ole kertoneet, että me olemme olleet jo vuonna 1962 Marsissa, siis venäläiset ja amerikkalaiset. He eivät ole kertoneet, että vuonna 1947 jo ensimmäisen kerran saksalaiset menivät kuuhun. Ja sen takia ilmeisesti kuussa olin aika järkyttynyt. Saksalaiset, mä arvasin, niillä oli svastika. Siinä oli svastika. Eli niillä on tämä Hitlerin merkki siellä kuussa. Mulla on kuvia, autenttisia NASAn kuvia, jossa on rakennuksia, siltoja kuussa. Rauni-Leena Kulta, se on hyvä, että ne natsit on siellä kuussa, eikä ettei ne ole maanpinnalla. Eikö sinustakin? Ja valitettavasti ovat jo maanpinnalla. Mutta sinä sanot tuossa Höblän haastattelussa niin, että ihmisten ego ei kestä tätä tietoa, jos ulkoavaruudessa elämä. Minkä takia? Naton raportti, joka oli niin salainen vuonna 1964 3 vuoden tämmöisen tutkimuksen jälkeen, että tehtiin 15 kappaletta maaplaneetalle englanniksi, ranskaksi ja saksaksi. Siinä sanottiin numero 1 syy, miksi salataan teologia. Teologia. Kaikkien uskontojen dogmat sortuvat, ei mikään jumalakäsite eikä varmaan henkisyys, mutta dogmat. Numero 2, ihmiskunnan ego sortuu. Me olemme lainausmerkeissä kivikauden ihmisiä. Me luulemme olevamme jotakin maailmankaikkeudessa. Me olemme todellakin hyvin primitiivinen rotu, sotii koko ajan, tappaa toisiaan, vihaa toisiaan. Me olemme heimoasteella. Plus sitten 3. syy oli meidän energialähtö. Me maksamme kaasusta, öljystä ja sähköstä. He käyttävät vapaata energiaa. Ja tosin Jenkeillä on vuodesta 1965 jo ollut käytössä vapaa energia, muun muassa omissa avaruusaluksissaan, mutta sitä ei anneta kansalle. Ja se viimeinen syy periaatteessa, niin kaikki meidän oppikirjamme ja yliopisto-opetus pitää muuttaa, koska valon nopeushan ei ole mikään raja. Se ei ole meillekään enää raja. Kyllä suomalaisille, skandinaaveille, mutta ei missään tapauksessa amerikkalaisille ja venäläisille eikä japanilaisille. En voi sanoa muuta kuin, että mutta voiko sanoa, Rauni-Leena Luukkanen, jonkun asian historiassa, mikä on totta, mitä ei ole vääristelty? Varmaan juutalaisvainot. Se on niin kuin ainoa. Se on joku asia. Kyllä nyt meikäläinen menee hiljaiseksi. Menee niin hiljaiseksi, että tekee mieli oikein kysyä, että kun täällä on tämä salaliitto, niin voisitko sä kertoa mulle, mitkä instanssit meiltä tätä tietoa nimenomaan salaa? Onko se siis tiedustelupalvelut? Ketkä kaikki on siinä mukana? Tiedustelupalvelut on ilman muuta... Ettei menisi vaan väärän tyypin kanssa kaljalle. Tiedustelupalvelut on ilman muuta juoksupoikia tälle pienelle eliitille, joka koko maailmaa niin kuin hallitsee. Ja jo Eisenhower varoitti militaari-industriellista kompleksista. Öljyyhtiöt mukana, pankkiirit, Rothschildit, Rooseveltit, kaikki juutalaisia tietysti. Nämä Henry Kissinger ensimmäisenä, nämä kaverit määräävät kaikki maailmassa. Puhut nyt mun kavereista. Kyllä. Nämä määräävät ja juoksupoikana ovat tiedustelupalvelut, joidenka rikokset ovat muun muassa otettu nyt Norjassa esille. Norjan parlamentti on ensimmäisenä maailmassa ottanut oman maansa tiedustelupalvelun rikollisuuden esille. Ja sieltä tulee aikamoisia asioita. No mutta nyt sitten selviää tässä lähetyksessä vihdoinkin, Rauni-Leena Kultanen, se, että kuka murhasi Kennedyn? CIA ei ymmärtääkseni. Entäs Olof Palmen? CIA ei ymmärtääkseni. Kukas sitten aiheutti Kekkoselle Alzheimerin? Sitä minä en tiedä, mutta se pystytään aiheuttamaan elektromagneettisilla säteillä, mikroaalloilla. Sinullekin voidaan panna esimerkiksi korviin kuulemaan ääniä, jolloin luulee, että olet skitsofreeni, mutta et ole. Se tehdään vain teknologialla. Ja tätä teknologiaa nyt käytetään kuusta käsin. Vuonna 1987 tämmöinen kuin Moonscan projekti aloitettiin, jossa pantiin satelliitti kuuhun ja sillä oli tarkoitus mind-controlata kaikkia meitä tässä maan päällä. Nämä on hyvin pahoja ja vakavia asioita. No kun monet katsoo X-Filesia, mitä mieltä sinä olet X-Filesista? Osa niistä on täysin totta. Scully implantoitiin niskaan ja se mikä oli aika mielenkiintoista, hän sai syövän ja se parannettiin. Pystytään tänä päivänä 2 vuorokaudessa rotille aiheuttamaan syöpä mikroaalloilla, mutta se pystytään myös parantamaan, mutta tätä teknologiaa ei anneta lääkäreille. Tätä käytetään sotilaallisesti ja minusta tämä on järkyttävää. Kun saat nämä jutut, kun kirjoitat kirja automaattikirjoituksella, mistä ne viestit oikein tulevat? Sanotaanko näin, että jos minä avaan vesihanan, niin minä en välttämättä tiedä, missä se on se
se iso laite, josta ne tulevat. Minä näen vain sen veden, joka tulee. Mun täytyy kysyä sinulta vielä yksi asia, että oletetaan, että siellä kuussa on 36 000 duunaria. Ei ne ole duunareita, ne on tiedemiehiä pääasiassa. No tiedemiehiä, sanotaan, että ne on tiedemiehiä, niin minkä ihmeen takia, Rauni-Leena, sen pitäisi pätkäkään kiinnostaa mua? Olkoon siis kuussa ja Kuutamolla ihan miten vaan. Minkä takia sen pitäisi huolestuttaa mua? Ei se pidäkään huolestuttaa sua, paitsi tämä Moonscan teknologia eli mind control-systeemit. Muutenhan he harrastavat siellä paitsi tutkimusta. Mulla on eräs ystävä, joka oli mukana Apollo, ei lennoilla, mutta Apollo-ohjelmissa. Koko hänen kotinsa on täynnä kuusta tuotua tavaraa. Ja siellä on kaivostoimintaa, ja jos otetaan vain 2% kuun pinnasta, niin siellä saadaan helium-3, joka antaa meille maaplaneetan asukkaille energian koko seuraavaksi vuosisadaksi. Kaiken tämän jälkeen, Rauni-Leena, miten sä saat öisin unta? Erittäin hyvin nukun joka yö. Erittäin Kyllä. hyvin. Lupaatko, et lähetä, kun näin tuossa artikkelissa sen, että mä voin suojautua tätä telepatiaa vastaan ja mun aivojen hienoja ajatusta lukemista vastaan alumiinifoliolla päästä, kun laittaa sen pään ympärille. Lupaatko mulle, että jos mulla on alumiinifolio päästä tänä iltana, niin kukaan ei pysty lukemaan ajatuksia? Alumiinifolio voi estää sähköiset aallot tulemasta sinuun, mutta ei magneettisia aaltoja. Tämän opin itse juuri teknisessä korkeakoulussa ja seminaarissa Tampereella. Minä kiitän sinua haastattelusta ja terveisiä muuten sinne kuuhun myös. Kiitos. Ei tosin saksalaisille. Hyvät naiset ja herrat, seuraavaksi paranormaalia jalkapalloa. Kiitoksia. Kiitoksia.